Kanstoista vuotta
tapaamiko hullun mulkku on menettämään perseensä ja se alkas näyttää heti omaseen hyvältä. Sitten ruvetaan vetää korppujauhua kohta. Tämän takia tulee repeille ilman muuta oikein maittava kaste. Arvoisa, mä tein mun kaappan. Karvas Marko Revista, Marko Ekta, Marko Seppo. Karvas Tabarikon Sopa Jarko Simonku. Horsta Mastama. Haista. Joo. Ja sillä väliin on pannu joku. Annetaan mennä. Mm.
пельменьку. Он, может, пельменьчик поест. Да. Свари-ка ему, свари-ка. Десяток, а много пакетиков.
Да, на.